Molemmat Aalto 1 ja Aalto 2 ovat pieniä satelliitteja, joita kutsutaan CubeSateiksi, kuutiosatelliiteiksi. Nimi tulee siitä, että alun perin kyseessä olivat 10 senttiä kanttiinsa olleet noin kilon painoiset pienet satelliitit, joita alettiin tehdä Kaliforniassa yliopistoissa ja jotka standardoitiin. Näin satelliittien osat olivat yhteensopivia ja ne voitiin kaikki lähettää avaruuteen aivan samaan tapaan. Ensimmäiset CubeSatit vietiin avaruuteen vuonna 2003 ja niitä on nyt lähetetty noin 500 kappaletta maata kiertämään. Nyt CubeSateja on eri kokoisia, mutta alkuperäinen kuutio on edelleen niiden perustana. Esimerkiksi Aalto 1 on 3 yksikön CubeSat, Aalto 2 on 2 ja tuleva Suomi 100 -satelliitti on 1 yksikön CubeSat. Satelliitit ovat pieniä, mutta niissä on kaikki oikeiden satelliittien osat ja niitä käytetään samalla tavalla kuin isompiakin satelliitteja. Aalto 2 halkileikkauskuva näyttääkin hyvin, millaisia satelliitit ovat sisältä. Ne on pakattu täyteen päällekkäin piirilevyjä, joihin on kiinnitetty kaikki satelliitin vaatimat osat. Aalto 2 on uudenlainen kevyt ja kestävä runkorakenne ja sen päällä ovat aurinkopaneelit. Toisessa päässä ovat yhteydenpitoon tarvittavat antennit ja toisella puolella taas tutkimuslaitteena toimivan Langmuir-sondin antennit. Nämä kaikki ponnahtavat auki vasta avaruudessa. Vielä jokin aika sitten tämä kaikki olisi vaatinut paljon suuremman satelliitin, mutta Aalto 2 massa on nyt vain noin pari kiloa ja se mahtuisi hyvin kenkälaatikkoon.